Elikkä me ollaan oltu Saksassa Erfurtissa lähetyskonferenssissa nimeltä Mission Net. Mulle lähetystyö ei ole oikeastaan ollut kauhean lähellä sydäntä aikaisemmin ainakaan, enkä mä oikeastaan koskaan ajatellut, että se kauheasti koskisi mua. Tämä konferenssi avasi jotenkin silmiä lähetykselle ja että nyt mä voisin jopa itse kuvitella lähteväni lähetystyöhön. Jumala voi kutsua ketä tahansa lähetystyöhön. Tavallaan aika houkutteleva ajatus olisi lähteä johonkin tosi alkeellisiin oloihin ja olosuhteisiin, niin kun, että jotenkin ympärillä ei olisi mitään muuta kuin se niin kuin lähetystyö. Toisaalta omassa kotimaassa ja Euroopassa yleisestikin olisi varmasti, tai on lähetystyölle kyllä niin kuin tilaa ja sitä pitäisi tehdä myös Euroopassa. Mulle musiikki on lähellä sydäntä, eli mulle se olisi varmaan musiikin kautta, miten mä haluaisin Jumalan sanaa viedä eteenpäin. Mä laulan ja soitan pianoa ja rumpuja ja tinapilliä ja haluan opetella vielä monia muita soittimia. Teen myös musiikkia ja haluan sitä kautta palvella Jumalaa. Tää konferenssi varmasti varusti jokaista siellä olijaa hyvin monella eri tapaa. Jotkut on jostain lähetysperheestä ja heille ehkä niinku oli paljon tuttua ja sellaista ja innostaa eteenpäin lähetysmaailmassa. Mutta sitten sellaisille, jolle lähetystyö ei ole niin tuttua, niin varmasti avasi ovia ja niin kuin, että siellä näki niin kuin kaikkia mahdollisuuksia, miten lähetystyötä voi tehdä ja missä ja minkä kautta. Niin kuin mulle esimerkiksi avautui niin kuin lähetysmaailma ihan eri tavalla. Global Market oli kyllä ihan mielenkiintoinen paikka. Aluksi kierteli silleen, että mitä täällä nyt pitää tehdä, mutta sitten kun siellä oli tällainen treasure hunt, eli piti tehdä tämmöisiä tehtäviä eri standeilla, niin se jotenkin sai sitten liikkeelle. Et semmoista niinku aktiviteettia sielläkin ja se niinku oli tosi hauska sitten viettää aikaa siellä niillä standeilla ja tutustua niinku sitä kautta. Yhdellä standilla oli tällainen tehtävä, että piti kirjoittaa oma nimi tietyllä tavalla, tietynlaisilla aakkosilla. Kun ei ihan heti ymmärtänyt, miten se piti tehdä, niin tuntui vähän hämmentävältä, mutta sitten kun sen tajus, niin se oli tosi hauskaa loppujen lopuksi. Itse olen kielistä niinku kiinnostunut ja ne on niinku silleen mulle vahva puoli, että se oli niinku mieluisaa. Yhteiset tilaisuudet ja ohjelma oli kyllä todella niinku antoisia ja monipuolisia. Eli kaikki oli niinku huumoripuolta ja sitten tämmöistä syvällistä sanaa, Jumalan sanaa. Mä itse pidän ylistyksestä tosi paljon ja kun musiikki on mulle tärkeää, niin se oli tosi ihanaa ylistää ja nimenomaan näiden niin kuin kaikkien kanssa yhdessä ja kulttuurit kohtaa siellä ja kaikki palvoo samaa Jumalaa, niin se oli tosi siistiä, varsinkin se ylistys. Jos olet lähdössä Mission Net-konferenssiin joskus, niin suosittelen ottamaan siitä kaiken irti. Kaiken siitä kansainvälisyydestä, tutustumaan uusiin ihmisiin eri kulttuureista, tutustumaan lähetystyöhön, eri järjestöjen työhön. Ja suosittelen ylipäätään lähtemään tänne konferenssiin, koska se oli jotenkin todella niinku hienoa, niinku, että
yhteenkuuluvuuden tunne siellä oli niin huikea. Ei se, että on vaan oman maansa kristittyjen kanssa yhdessä, mutta se, että niinku monien maiden ympäri Eurooppaa, se oli mulla jotain suurta.